Jurassic World Dominion on 2022 vuoden amerikkalainen elokuva, jonka on ohjannut semmonen äijä kuin Colin Trevorrow. Niin tää Colin Trevorrow ohjasi myös ensimmäisen Jurassic World-elokuvan ja sitten tuotti tämän toisen Jurassic World Fallen Kingdom-elokuvan sitten. Ja nyt sitten palasi sitten ohjaajan puikkoon näyttämään, että hold my beer. Minä tiedän, mitenkä näitä Jurassic World-elokuvia tehdään. Ja 4 vuotta on kulunut sitten kakkososan tapahtumista. Ja sitten meille näytetään sitten jälleen kerran tutut sankarit Chris Pratt ja sitten tämä Bryce Dallas Howard. En muista heidän hahmojen nimeä, mutta he ovat sitten vetäytynyt tämmöiseen kodikkaaseen vuoristomajalle asustelemaan sitten, koska he ovat vähän niin kuin omaksunut huoltajuuden tälle Maisie-tyttölle sitten, joka viimeisestä osasta sitten päästi nämä dinosaurukset vapauteen sitten siellä kartanossa sitten. Käy ilmi, että jotenkin tämä Maisie, kun se on sellainen geneettinen klooni, DNA-klooni, niin se on kauhean arvokas henkilö sitten, mitä kaikki ilmeisesti yrittää metsästä, ja sen takia ne on sitten täällä vuoristomökillä. Ja tämä Chris Pratt sitten toimii sitten tämmöisenä Dinosaurus Rangerina, että vähän niin kuin tämmöinen dinosaurukseen suojelinen, koska maailma on täynnä dinosauruksia, kyllä. Ja niitä pitää suojella, koska salametsästäjät metsästelee niitä ja ne on helvetin arvokkaita, että siinäkin se jossain vaiheessa sanoo, että niin kun, pelkästään tämän dinosauruksen luut ovat $500,000 arvoisia. Jumalauta, jos oikeasti olisi niin, että maailma on täynnä dinosauruksia, luontokappaleita, jumalauta, siis ihmiset olisi niin metsästänyt nämä niin sukupuuttoon, niin kun, about viikon sisällä kyllä. Niin kuin. Ja siis tuntuu vähän kummalliselta tässä, että kenenkään mielestä tämä ei niin kuin, tunnu olevan ongelma tämä, että maailma on täynnä villejä dinosauruksia. Siis semmoisia dinosauruksia, jotka rakentaa pesiä, vaikka pilvenpiirtäjän katolle. Se näytetään tässä. Niitä juoksentelee ympäri ämpärisaakeli ja tässä vielä uutisessa sanotaan, niin kuin uutislähetys, mikä tässä on, niin sanotaan, että joo, vittu dinosauruskuolemat, ihmisten kuolemat, dinosaurusten aiheuttamat ihmiskuolemat ovat nousussa. Niin kuin, okei, kukaan ei niinku reagoinut tähän asiaan mitenkään. Siis, en mä tiedä. Tämä elokuva ei todellakaan kerro siitä, vaan se kertoo siitä, että semmoinen firma sitten käyttää palkkametsästäjiä kaappaamaan tämän Maisien. Ja sattumien kautta sitten myös täällä lähimettässä, joo, tosiaan nämä asuu siellä lumisella vuorilla ja siellä on niinku hirmuliskoja, siis ne on liskoja, vittu vaihtolämpöisiä, että eikö ne niinku menisi horrokseen, mutta sanotaan nyt näin vaikka, että ne on niinku geneettisesti paranneltuja dinosauruksia, ne ei vittu vaivu horrokseen, vaikka mikä olisi sitten. Sovitaan näin vittu film, sovitaan niin. Salametsästäjät metsästää sen Maisien sitten kidnappaa sen ja sitten siellä sattumalta kätevästi asuu vielä siellä lumisilla vuorilla sitten tämä edellisistä osista tuttu Blue Dinosaurus sitten ja sillä on semmoinen poikainen. Niin tämä genetiikkafirma, tämä Biosyn, tarvitsee myös tämän dinosauruksen sitten haltuunsa. Ja sitten tietysti tästä suivaantuneena Chris Pratt ja Bryce Dallas Howard lähtevät sitten hakemaan tätä Maisieltä takaisin sitten, etsiin, että missä ne on sitten jo. Mutta tämä elokuva ei tästäkään kerro pelkästään, ei hyvät katsojat, ei suinkaan. Ei ole tarpeeksi kiinnostava tämä aihe, tämä Dinosaurus World, Jurassic World, eli maailma täynnä dinosauruksia, ei se riitä mihinkään. Nimittäin meillä on juoni B, ja juoni B kuuluu näin. Tämä ihan ensimmäistä Jurassic Worldista tuttu Ellie sitten, jota näyttelee Laura Dern, niin se tutkii tämmöistä ihmeellistä heinäsirkkujen hyökkäystä tonne yhdysvaltalaisen maissipelloille, joo. Nämä saakeli koiran kokoiset heinäsirkat on hyökkäilee ja syö niin kuin maissia tällä. Tällä ei ilmeisesti ole mitään tekemistä sitten näiden dinosaurusten kanssa, että niin kuin, voisi kuvitella, että olisiko se voinut silleen, että olla vaikka, että niin kuin okei, joku dinosauruslaji on sitten, joka syö näitä cropseja, mutta se ei varmaan niin kuin sopinut elokuvan tuotteille, koska dinosaurusten täytyy olla semmoisia, joka vetoo lapsille, että ei me haluta mitään tämmöistä niin kuin esittää näitä dinosauruksia tämmöisessä ikävässä valossa sitten. Mä veikkaisin kyllä jo. En tiedä. Mutta any case, Ellie lähtee tutkimaan ja jostain syystä se päättää, että perskalle sentään. Me tarvitaan toi Sam Neillin apua. Mikä sen nimi nyt olikaan tuosta niin kuin ensimmäisestä Jurassic Worldista ja esiintyy myös Jurassic Parkissa. Jurassic Park 3, että menee sinne kaivauksille moikkaan sitä. Tämä on ihan samanlainen kohtaus, mitä Jurassic Park 1, niin kuin missä se Hammond tulee sinne kylään.
Ja sitten niillä on vähän sitä flirttiä tällä, ja se sanoo, että Ellie sanoo silleen Sam Neillin hahmolta, jumalauta, nyt mä tarviin sun apua tässä, meidän tarvii selvittää tää heinäsirkkojen salaisuus. En tiedä miksi se tarvii just sen apua. No, any case, nämä kaksi henkilöä lähtee sitten tänne Biosynin tänne toimitiloihin, joka on semmoinen Donitsin muotoinen tutkimuslaitos mettässä, joka on täynnä dinosauruksia tietysti. Ja sinne ne menee ja tapaa sitten tietysti ton Jeff Goldblumin esittämän sen tiedemies. Ja se on siellä pitämässä luentoa jostain. Se on töissä Biosynille ja pitää luontoa nuorille chikseille siitä kaikista kaaosta. Sama paskaa, mitä se on aikaisemminkin puhunut sinne. Joo. Sinne menee sitten ja lyöttäytyy yhteen siinä ja tulee hauskaa sanailuja ja näin. Tämä on se juoni B. Eli tämä vanha porukka selvittämässä, että mikä helvetti tämä heinäsirkka-homma oikein on. No, sillä väliin sitten tämä meidän Jurassic World-sankaripari sitten pidetään semmoista dinosauruskauppaa. Laitonta huutokauppaa sitten siellä ja siellä ne joutuu sitten taistelemaan näitä dinosaurusrosvoja vastaan ja siellä sitten meille näytetään jälleen kerran nämä kakkosesta tutut nämä laserohjattavat raptorit, superraptorit, eli sä pointtaat tällä laserpointerilla, että tapa toi, niin ne lähtee sen perään. Filmin tekijät päätti, että se täytyy olla tässäkin elokuvassa. Ne tekee pienen cameon nämä satana laserohjatut raptorit. Ja tässä voisi olla tunti elokuvaan sisään. Loppufilmi meneekin siinä sitten, kun nämä sitten palkkaa tämmöisen Han Solo-tyylisen lentäjän sitten, semmoinen naispuolinen lentäjä, semmoinen musta mimmi, joka ilmeisesti on lesbo sitten, koska se vikittelee jotain lentokoneen mekaanikkoa punapäistä muijen. En mä tiedä, oliko tämä vähän päälle liimattu juttu, että onko tästä studiolta tullut noutti, että hei me tarvitaan tähän sitten joku vähemmistön edustaja, seksuaalisen vähemmistön edustaja kanssa, mutta whatever. Se lähtee kuskaan niitä sinne Biosyn laboratorioille ja Raptori hyökkää ilmassa niiden kimppuun, perkele sen tää lentokone tipahtaa ja kuinka ollakaan tää sitten heittoistumalla lentää tää saattelee Bruce Dallas lentää vittuun sieltä lentokoneesta ja sitten Chris Pratt ja sitten tää musta lesbo Mimmi, niin sitten ne haksirikkoutuu lentokoneella ja joutuu jotenkin sitten jäätikölle, missä sitten taas ne joutuu dinosaurusten jahtaamaksi ja jää sortuu ja dinosaurus hyppää jään alle ja siis ei vittu, tässä vaiheessa mä olin siltä, ei vittu, siis tässä on koko ajan tämmöstä actionia ja siis tämä on vähän ongelmallista tämä, että kun tässä ei ole mitään istutusta millekään, että tämä on tämmöistä hälinää vaan. Ja tämä sama meno jatkuu aina siihen asti sitten, kun nämä tapaa sitten tämän vanhan Jurassic Park-porukan sitten tossa ja ne lyöttäytyy yhteen, mutta sitä ennen meille paljastuu, että tätä biosyniä junailee tämä henkilö, sama tyyppi, mikä oli ensimmäisen Jurassic Parkissa, Dodgson, we have a Dodgson here. Se sama äijä, se on hädintuskin edes hahmo tuossa ensimmäisen Jurassic Park-elokuvassa. Okei, totuuselokuvasta Rauli kyllä sanoi, että se on ilmeisesti kirjassa isokin hahmo tämä Dodgson, mutta se johtaa koko tämmöistä firmaa sitten. Ja he tarvitsivat tämän Baby Blue ja maisin sitä varten, että koska oli kehittänyt semmosia jotain geenimuunneltuja maisin siemeniä, niin se oli luonut sitten tämmöiset heinäsirkat. Massiiviset heinäsirkat, vitun pahat heinäsirkat, niin jotenkin nämä nyt sitten, tämä tutkija B.D. Wong, joka myös on Jurassic Park 1 tuttu ja myös Kylmästä ringistä, niin se tutkija niin tarvii heidän näiden kahden DNAta, että se voi jotenkin luoda vasta DNAan sitten näille satanan heinäsirkoille, voi vittu. DNAta. Ja sitten tietysti meillä on huima dinosaurusten lopputaistelu ja Dodgsonkin saa omansa sitten ihan samanlaisia kohtauksia. Ei mitään uutta, mitä ei olisi tässä tai siinä edellisessä Jurassic Worldissa tai Jurassic Park elokuvissa nähty. Okei, meillä on dinosaurusten taistelu, niin kuin näissä ilmeisesti tarvii jokaisessa olla. Sillä erotuksella, että siinä on 3 dinosaurusta. Tietysti T-Rex ja mä en edes jaksa muistaa, mitä ne muut dinosaurukset oli. Mutta T-Rex on niin vitun cool action dino, että se vedetään kanveesiin tällä ja sitten se pitää silmät kiinni ja se kusettaa niitä muita dinosauruksia. Se pitää silmät kiinni. Sitten se näytetään lähikuvassa, silmä aukeaa tällä. Sitten se yllättää sen toisen dinosauruksen ja putoska se nyt sitten jostain kaiteen johonkin satanan kuiluun tai jotain.
Mä en ihan oikeasti jaksa muistaa enää, vaikka tästä ei niin kauhean kauan ole, kun mä oon viimeksi katsonut tämän leffan kyllä. Että niin kun, siis vittu oikeasti niin kun, siis puhutaan niinku ongelmista, niin siis tämä iso ensimmäinen ongelma tässä on niinku, ihan niinku siis niinku, tässä on A ja B tarina, siis tämä vitun heinäsirkka-homma ja sitten tämä, mistä mä aluksi puhun, niin tämä DNA-homma, niinku, okei, siinä molemmat tarinat on aika paskoja. Niin tämä maisien homma olisi pitänyt unohtaa ihan heti. Tämä ei ollut kauhean kiinnostava hahmo ja siis en mä tiedä. Jotenkin tämä hahmo on niin epäkiinnostava ja siis niin niinku väkisin väännetty tää. Ja siis niinku, sille on kirjoitettu semmoista niin vitun kliseistä ja repliikkejä kyllä koko ajan. Se olisi pitänyt unohtaa heti. Ja lisäksi niinku, siis tämä vanha Jurassic Park-porukka, niin siis mitä ne tässä elokuvassa tekee edes? Niin kuin, siis tämä ei mitään muuta kuin studionote, että hei, pistäkää jotain semmoista, pistäkää joku, mikä muistuttaa ihmisiä tästä Jurassic Parkista. Niin kuin, näissä ensimmäisissä vitun Dinosaurus Worldeissa, Jurassic Worldeissa, niissä oli paljon fanserviceä, mutta tämä menee jo ihan omaan sfääreihin. Ne ei ole yksinkertaisesti keksinyt yhtään mitään enää. Sam Neill varsinkin vaikuttaa tässä sellaiselta vanhalta, että mä en oikeasti tiedä, mitä tässä elokuvassa pitäisi tehdä. Miksi mä oon tässä elokuvassa? Se hahmo ei tiedä, miksi se on tässä elokuvassa. Se on semmoinen vähän niin kuin comic relief. Ja sitten se ei niinku liity. Miten se tietää hyönteisistä? Niinku? Vittu heinäsirkat. Mitä vittua? Niinku, miksi tää on... Miksi tässä on heinäsirkat on näin keskeisessä osassa niinku tässä vitun... Ei tää on niinku heinäsirkka world, vaan niinku, tää on dinosaurus world, että niinku, I don't get it. Että ikään kuin nämä niinku tekijät ei ole niinku, ne ei ole uskonut siihen, että tämä on niinku tarpeeksi mielenkiintoinen tämä dinosaurushomma enää, että niinku, meidän pitää keksiä jotain muuta. Ja sitten vittu tässä oli tyhmä juttu se, että ne poltti nämä niinku, laboratorion lukitut nämä heinäsirkat. Ja mä en nyt suoraan sanottuna muista, että päästikö ne tahalteen ne ulos vai tuliko siinä joku vika siihen venttiiliin sillä, että nämä palavat heinäsirkat lähti lentoon sieltä niin kuin ilmastointikanavan kautta ja meni sinne ympäröivään metsään ja sytytti palavana tuleen se vettä. Niin kuin. Mä en vittu tiedä kuinka kauan niin kuin, heinäsirkka se eläisi, jos se sytytään ilmiliekkeihin ja pystyy se lentämään kauhean pitkälle, mutta niin kuin, nämä pysty lentämään jo useita minuutteja ja sytyttää niin kuin ihan koko paikan palaa. Siinä ei mitään muuta järkeä. Mä en keksi mitään muuta syytä, miksi näin tapahtuu tässä, kuin se, että tekijät on sitä mieltä, että ei vittu, me tarvitaan jotain lisää jännitystä tähän, koska tämä ei muuten ole tarpeeksi jännä. Tämän metän pitää palaa. Sen pitää jotenkin saada sytytettyä se mettä. Dodgson. Niin kuin sanottu, se ei ole hädintuskin hahmo niin kuin tässä Jurassic Parkissa, missä se viimeksi näytettiin. Sitä muuten näyttelee eri äijä kuin se, mitä alun perin näytteli, koska tämä kyseinen alkuperäinen näyttelijä ilmeisesti istuu tällä hetkellä linnassa, koska oli ahdistellut 13-vuotiaista tyttöä. Sen verta opin kanssa, että sekin vielä niin oikein hieno homma, mutta tämä toinen äijä niin kuin, tosi niin kuin kliseinen ja geneerinen pahis. Ja siitä puheen ollen kaikki elokuvahahmot on tosi karikatyrimaisia ja siis semmoisia niin kuin huonosti kirjoitettuja. Mä en sitä pysty niin kuin alleviivaamaan enempää, että kuinka huonosti kirjoitettu tämä elokuva on. Niin kuin siis. Tässä on ihan liikaa dinosauruksia. Tässä on ihan liikaa tapahtumia, ihan liikaa ideoita, ihan liikaa hahmoja. Liikaa pituutta. 2 tuntia 40 minuuttia tällä extended kutilla. Niin olisi ehkä voinut katsoa niin saakeli se lyhyemmän version siitä se theatrical kutin, mutta niin kuin, ajattelin, että mennään nyt all in saakeli, kun kerran ollaan aloitettu. Jonkun olisi pitänyt sanoa, että niin kuin, hei, lyhentäkää vähän, tehkää virtaviivaiseksi tähän. Siis ainakin nämä jossain määrin tämä Fallen Kingdom ja ensimmäinen Jurassic World, niin ainakin se on jossain tasolla edes virtaviivainen. Virtaviivaisia elokuvia, mutta tämä ei ole, tämä on niinku ihan all over the place. Niinku, vittu, lyhentäkää. Se pitää olla 2 tuntia, poistakaa siitä jotain. Me ei tarvita näitä kaikki ideat ei ole hyviä.
tiedätkö sä, että niinku kaikki idea on niinku hyvä, jos se palvelee niinku tätä tarinaa, mutta tässä on menty niinku idea edellä ja sitten mietitään joku tarina sitten siihen loppuun. Ja siis loppu tässä on ihan vitun paska. Kestää vähän niinku Lord of the Rings ja siinä on loppua ja tällä. Ja mä olin sieltä, ei vittu. Siis, okei, no mä tajuan, mä en oo kohderyhmää. Mä en oo minkään näistä Jurassic World-elokuvan kohderyhmää, koska niinku, nämä on selvästi lapsille suunnattu. Ja mä ymmärrän sen, että okei, ne on varmaan tehnyt tutkimusta ja kysynyt lapsilta, okei, mikä siinä on niinku, mitä te haluaisitte nähdä lisää? Dinosaurs, more dinosaurs. Ja ne on kyllä tottavia, ne on tehnyt. Ne on pistänyt niin vitusti dinosauriksi vittu perseestä sisään, satana. Tää vittu, vaikea kuvitella, että tässä, kun tulee se 4. dinosaurusparkki, Jurassic World, eli pitäisi tulla 2025, mitä vähän lueskelin tuossa, niin vaikea kuvitella, että ne ainakaan enempää saa dinosauruksia, mutta eiköhän ne onnistu. Eiköhän ne taas vittu onnistu. Jälleen kerran niin kun, alittaa niin kun kaikki niin kun tämmöiset niin kun, tiedätkö, odotukset. No ei mulla kyllä mitään odotusta tästä 3. ollut, mutta niin kun, Okei. Mä sanon yhden hyvän kohtauksen. Siis se, kun tässä tää Bryce Dallas Howard menee sinne johonkin suonsilmään piiloon sitä yhtä dinosaurusta. Se on ainoa kohtaus. Mä oikein kirjoitin sen ylös muistiinpanoihin, että vittu ainoa kohtaus, missä on edes vähän niinku semmoista niinku jännitettä. Vittu istutus, jännitys, payoff. Eikä niinku vaan sellainen, dinosaurus tulee kulman takaa. Sitten taas juostaa. Vittu. Sitten heitetään pari vitsiä ja sitten se dinosaurus tipahtaa johonkin. Ja siis tää on vitun löysä elokuva. Tässä mun mielestä edes Dodgson pahis niin edes kuole mitenkään näyttävästi. Ja siis kun sekin on se, että kun nämä hahmot, sä tiedät, että kellekään näistä ei käy yhtään mitään. Kaikki tulee selviään tässä, että tässä ei mitään stakesejä missään vaiheessa. Se on niinku kans niinku iso ongelma, tämmönen jännitteen puuttuminen. Niinku. Siis pelkästään dinosaurus actionia, vailla niinku oikeastaan mitään järkevää kontekstia kyllä jo. En mä tiedä. Siis niin kun, onneksi mun ei kyllä varmaan enää ikinä tarvitse katsoa näitä elokuvia. Se on ihan varma, että niin kun, tää saa riittää kyllä näistä Jurassic Worldista kyllä minulle nämä mun videosikermään ja näin. Mä annan tälle nyt, sanotaan nyt, mä en muista mitä mä sanoin näille, mutta niin kun sanotaan tälle viimeiselle Jurassic Worldilla, tai viimeisimmälle 3. osan, niin mä sanon, että vittu mä annan 1,5 tähteä, että niin kun, osa niinku erikoistehosta oli ihan hyviä. Täytyy sanoa, että oikeastaan suurin osa oli hyviä. Ja ainoastaan se Blue oli vähän paskasti tehty. Niinku, mä en oikein tiedä, että oliko se eri tehostefirma tai joku tehnyt sen. Ja täytyy sanoa, että vieläkin Bryce Dallas Howard on hyvän näköinen. Ja sitä on oikeastaan aika paljon hyvän näköisiä muijia tässä filmissä. Että niinku, annetaan siitäkin vielä 1 plussa. Ja sitten myös plussa siitä, että vaikka pituus oli 2 tuntia 40 minuuttia, niin 10 minuuttia kesti lopputekstit. Mä olin silloin, kun tuli lopputekstit, yes, tää loppuukin. Mä ajattelin, että ei vittu, tää kestää vielä vaikka kuinka kauan, mutta yes. Jokainen minuutti on kyllä tärkeä, kun täällä planeetalla tallustellaan. Hei, kerro mitä sä oot mieltä Jurassic Worldista, Dominionista. Onko sä eri mieltä vai onko sä täsmälleen samaa mieltä? Ja jos sulla on jotain ideoita, että mitä vois Paskasaavissa käsitellä joskus tulevaisuudessa, niin kerrohan sekin tuolla kommenteissa sitten. Ja jos tykkäät Paskasaavista, niin paina tykkää ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Meidän Paskasaavi taatusti saa jatkua. Minä kiitän, että katsoit tänne asti ja nyt sitten katso seuraavaksi tästä tämä video. Ai. Kiitos J.K. Knutipää, tää on vielä sama pullo. Mut mä varmaan kyllä en juo tätä huimaa.